Nämä on nyt niin kuin toisessa sukupolvessa kirjoitettuja lapsirunoja. Otan itseni aina niin vakavasti oikein minua hävettää, kun huomaan. Onneksi minut tuomittiin tosikkojen runoilijoiden uudelleenkoulutusleirille Emmin oppiin. Gloria Mundi. Olisi upeaa, jos vuonna 2050 julkaistaisiin Kai Niemisen kootut runot 100-vuotisjuhla-editiona, mutta olennaista on, että silloin on jäljellä laite, jolla Emmi voi kuunnella, miten ukki soitti haitarilalla kumparsiittan. Sinulle voin tämän tunnustaa. Olen karannut tänne lapsuudesta, tekeytynyt tämmöiseksi ukoksi. Älä kerro kenellekään, täällä on ihan hauskaa vielä toistaiseksi. Joku päivä tulen kiltisti takaisin. Me kahlasimme meressä ja aurinko paistoi kuumasti. Meillä oli päässä samanlaiset hatut. Se oli tärkeä yksityiskohta. Kun pikkukala hipaisi säärtäsi, säpsähdit ja huudahdit. Oho, käärmelohi! Ja me nousimme rantaan. Ja keräsimme monta pikkuämpärillistä kauniita veden silottamia kiviä ja aloimme rakentaa. Ja aloimme rakentaa parempaa maailmaa. Ja siinä meillä riittääkin työtä. Orava osaa kiivetä puuhun, kun sillä on puujalat. Minä en pääse puuhun, kun minulla ei ole puujalkoja. Ukki laittaa sinulle sanoista sellaiset tikapuujalat, että niillä pääset puuhun ja kuuhun ja minne vain haluat. Ja kun alkaa retkillä väsyttää, voit mennä rantaan hylkeen viereen. Vesisänkyyn lepäämään. Jänis istui maassa, paitsi että kun kaikki muut pikkujänikset istuivat maassa, meidän pikkujänis alkoi kontata kuuseksi tuetun toverinsa ympäri. Ja kun muut pikkujänikset hyppäsivät pois, tämä istahti kuusen juureen, veti korvat niskaansa, hymyili meille ja taputti käsiään. Jänis istui maassa ja eläytyi taideesitykseen. Miksi tuossa on punainen valo ja vihreä valo, kysyi Emmi. Se on radio, sanoin. Punaisesta näkee, että asema on kohdallaan ja vihreästä, että se on stereolähetys. Minusta punainen on kauniimpi, sanoi Emmi.